No niin, iltapäivää oikeastaan, tai iltapäivää, joo, kello on kohta vähän yli 4, mulla on täällä kahvinlaitto menossa, mun piti just tilaittaa kahvi tuossa hetki sitten, tuossa olin puhelussakin ollut, ja tämmöstä laittelen tässä kahvia just tulemaan. No vittu kun sä sotkee nyt, perkele tää on perisestä kun sä sotkee tota kahvia tollain, saatana, no. Noin. Tulee nyt se kahvi sieltä, perkele, kun se ei mennä tulla. Noin, otetaan tuohon vielä yksi lisää. Noin. Ja kahvi on siinä. Ei tehdä kahvinkeittovideoa tästä nyt, mutta mä laittelen tässä kahvit tulemaan. Te ette halua kuitenkaan katsella, kun mä laittelen tässä kahvia. Niin teitä ei kiinnosta, että mä laittelen täällä kahvia. Niin jätän sen siihen. Mä laitan sen ihan just lisää tulemaan tota... Ihan just laitan tulemaan kahvit valmiiksi, kun on kahvit nytten, niin mä en kuvaa sen. Sen enempäästä en kuvaa sitten. Ja tota, ulkon on hyvä ilma, tommonen tietty ilma on ulkona. Koitetaan tästä videosta tota yhtä juttu, että onko tässä minkälainen zoomi videon aikana. Zoomi näyttää, mitä se näyttää videolla toi zoomi. Noin palautetaan takaisin zoomi, noin. Tällässä täällä kuvataan nyt tällä Honorilla tää kuva. Joo, mitäs muuta? Hyvin tässä on mennyt. Hyvin tässä on mennyt. Tota... mä etsin tässä just hetki sitten salasanaa. Löytyi. Mulla oli tietyssä tallennettuna yksi. Hain sellaisen ja tota... Niin. Nyt tossa mä kävin kattoon tuolta, kun mä pääsen tietylle sivulle. Mä en nyt mainosta, mihin mä oon mennyt. En vitti, ei nyt mainosteta. Kävin katsomassa, mikä on mun olen käynyt katsomassa, mikä nettiliittymä mun kännykässä, mikä paketti mulla on. Mulla on sopiva L plus paketti on nyt kännykässä. Ja se tarkoittaa sitä, että eli mulla on nettipaketti on sellainen, missä ei ole käyttörajaa. Nettipaketissa 100-150 MBIT kautta S, niin kuin megabittiä sekunnissa, on paketti, ja se on L, ja se on 150 megabittiä sekunnissa, ja sitten se on rajaton, ei käyttörajaa. Ja sitten mulla on puhetta, mulla on 1200 puhetta, ja 1200 viestiä on sitten siihen pakettiin kuuluu, ja tällaista. Tämmönen paketti meikäläisellä löytyy nyt, kun mä kävin sen katsomassa, että minkälaisen paketin mä olen ottanut. Ja tämmönen systeemi meikäläisellä, ja nyt se on sitten katsottu sitten, että ei ole rajaa, että mä voin paukuttaa nyt sitten ihan huolettomasti 4G:tä. 4G käyttää, 4, käyttää 4G:tä mobiilina. Kännykässä tai sitten tuolla tabletilla rajattomasti. Et näin se pitäisi olla, rajaton se pitäisi olla, vaan siinä on kuukausimaksu, että kuukaudessa saa rajattomasti käyttää nettiä mun mielestä kännykässä ja tabletilla. Näin. Joo. Mä jatkan tätä iltaa tästä, että nyt mä laitan ne kahvit kohta tulemaan ja tämmöstä, niin ei tässä sen ihmeempää meikäläisellä ollut. Ja niin, ja tästä puhelimesta nyt tää on kohta laitettu asetukset kaikki. Mä kävin kattoo musiikit tähän, mutta ainoa mikä tästä puuttuu, mä en saa tähän, en saa. Tähän puhelimeen en saa sitten tietyille henkilöille tiettyä soittoääntä tohon tekstiviestiin. Ei, sitä ei saa, mutta soittoäänen saa. Mitä sai Note 2, se sai jokaiselle oman tekstiviesti soittoäänen. Kun ne lähettää mulle tekstiviestiä, niin tulee aina oma soittotekstiviesti ääni. Mutta tähän ei sellaista saa, niin. Mutta muuten on toiminut loistavasti ja akku kestää hyvin ja tämmöistä, niin kaikki menee ihan näppärästi nappiin tässä. Tämmöinen päivä tänään, että mä oon tossa nyt yrittänyt säätää puhelinta ja asetukset ja kaikki laittaa kuntoon ja kaikki tämmöiset, niin tommostani. Katsotaan, mitä tämä ilta vielä tuo tullessaan, että tämmöistä. Ei tässä muuta kuin paukutetaan nettiä menemään. Ei muuta kuin eteenpäin vaan sitten. Tässä sitten on näin ja katsotaan.
että pitääkö tässä sitten... Oho, mikäs se oli? Tei tässä sen kummempaa. Katsellaan ja näkyillään taas ja nyt juodaan ne kahvit ja tollasta ja kohta mennään suihkuun ja täytyy laittaa bosse rauhalle. Ei muuta kuin hyvää illanjatkoa teille kaikille näihin kuviin ja näihin illan tunnelmiin täältä tähän.